Hopalle tiedoksi, jos teillä kaatuu peli tai jotain ja tuutte takas, niin käyttäkää noita JIP-slotteja, mitkä tuo pohjalla on. Jippi. Jep. Join in progress. Jep. Oliko NAERHI kuulolla? No jos sillä kaatuu, niin sä voit laittaa sille privaa. Mä soitan sille, missä se menee mies taas. Koskeeko toi muuten nyt mua kanssa? Kuka puhuu? Kettu. Joo, jos sä pääset tänne, niin sä käytät kanssa se jippislotteja. Ai, se on nyt näin epävarmaa. Mitä? Se on näin epävarmaa. Mä ajattelin, että se on enemmänkin siitä kiinni, että no, kun se... mä pääsin joskus. No se siis on vähän, että pääsetkö sä semmoiseen aikaan, että missä on vielä käynnissä. Yes. Se on joku tunti puolitoista, mitä tässä kestää. 10 minuuttia, mikä johtaa meidät kuolemaan. No niin, joo. Nyt mennään karttaan. Kettu, hola. Jos sä Kettu kuuntelet tuolla streamin kautta, niin sä voit laittaa täällä tessus sit vaikka mute defi, niin tälläs ne ei tuu kahtena äänet. Jop. Hopakin voi laittaa sen vittu sieltä stream startingista. Joo, mä laitoin nyt peliin. Niin. Mitä? Sä oot nyt tossa, näetkö sä ton mienon kaavio, mikä mä tein? Oota, mä lataan modeja tästä. Niin. Generalis vähän ylempän. Modipasko, mistä näin meni läpo. Joo. Niin sä oot tuo Flying Foxi nyt sitten. Okei. Identifoidun tänään. That's it. Tää on mun yhtään siviiliä, saatana. No siis, mun syylle, ne aina vieritetään, mutta kyllähän me tiedetään, kuka täällä niitä siviilejä ampuu. Hieras! NAERHI, ethän saanut kahtanut uudestaan. En mä enää. No, hyvä. Enää. Otin tässä tommoset tehokkaat tirsat. Oh, näköjään Zenin pätsi ei ollut mennyt perille asti. Ei haittaa mitään. Mutta joo. Sitten aloitellaan briefiä. Aha, yksi vitun areamarkkeri on jäänyt silti skriptistä. No, ei se haittaa. Toi, joo. Eli te olette tosiaan YK-rauhaturvajoukkoja, suomalaisia, lähetetty tänne Napfiin. Täällä on ollut sisällissota just lähiaikoina. Ja täällä liikkuu vieläkin sekä entistä hallitusta vastustaneet siviileit, kapinallisia, miksi niitä sanoo, ja sitten sen entisen hallituksen lojalisteja. Täällä on 3 päivää sitten sovittu tulitauko, että ei pitäisi hirveästi mitään actionia olla. Me näkyykö tämä mun keltainen merkki tuo kartassa? Ei. Mihin päin sä yrität huitoa? Tuohon keskelle mustia täpliä. Ei näy. Ei näy. Näkyykö tämä? Näky. Joo. Toi, niitä lojalisteja on liikkunut näillä vuoristoalueilla. Eniten. Ne on jättänyt noi päätiet, mitkä siellä solissa kulkee, niin pääosin rauhaa. Ja sitten niitä entisiä nykyisiä, mitä nyt onkaan kapinallisia, on sitten vähän joka puolella. Ne on ottanut vähän niinku jalansijaa ja niiden kanssa on tällä hetkellä neuvottelut, että saivat uut hallitusta muodostettu tänne. Ja teidän tehtävä on nyt sitten kiertää, te lähdette tuolta FOB Näädästä liikkeelle. Ja lähette eteläänpäin reittiä, kiertä sen läpi partiomenolla. Vähän niin kuin poliisijoukkoja korvaamassa nyt sitten, kun täällä nyt ei ole minkäännäköistä organisointia kuin oikein täällä koko saarella. Tämän sisällissodan ansiosta. Molemmilla puolilla on... No okei, lojalisteilla on niitä, mitä niillä oli aikaisemmin käytössä sitä kalustoa. Aseistusta, eli armeijakamaa, AK-ta, UATSia, kamo, univormoja ja sun muuta. Kapinallisilla on hyvin pitkälti samaa, mitä ne on varastanut niiltä lojalisteilta, mitä nyt on saanut. Eli niitä voi olla vähän vaikea erottaa toisistaan, mutta ammutte jos teitä kohti ammutaan.
Ja tota... Joo. Teillä on käytettävissä noita Moomin-mobiileita, mitä ne nyt oikealta nimeltä onkaan. Tietääks kukaan Viro Ahteen pelanneista? Se on vaan Moomin-mobiili. Niin, Moomin-mobiileita. Näyttä sitten. Moomin-mobiili. Ja rautamiekalla on sitten rekka käytössä. Rautamiekka on Braavat, mutta olette Alfa. Selvä. Ja mä olen komento sitten, jos Aktsun tai Rauttiksen tarvitsee ottaa yhteyttä. Mä sitten annan Rauttikselle erikseen niitä tehtäviä, sit muut lähtee kiertämään partioon menemään. Joo. Tän on multa suke, mä olen Alfa, mut kumminkin. User entered your channel. Alfa 3-3. Aa, ne on noita Vanilla Squad-nimiä, se vaihtuu sit kun mennään peliin. Aa, okei. Okay. Joo, toi... ei oo tällä hetkellä mitään kummempia tukijoukkoja. Helikopterit on maassa, koska on vähän lumisadetta. Ei oo semmoinen sää, että ne vois lentää. Ja tota... Joo, muita partioita tällä alueella liikkuu tuolta FOB-oravasta ja sitten tuolta HQ:lta. Tuolla pohjoisessa FOS Forward, Forward Operating Site Kotkassa on tota, käynnissä neuvottelut sen kapinallisliikkeen kanssa, että saadaan niiden kanssa muodostettua sitä uutta hallitusta. Siellä on meiltä partioita tota, diplomaatteja parit molemmilta puolilta. Sivileet totta kai on täällä, niin kuin mä sanoinkin, että ampukaa vaan, jos teitä kohti ammutaan, koska niitä saattaa olla aseistautuneet ne ystävällismieliset kapinalliset myös. Ja niin kuin vanhastaa, että ei ole respawnei, ja tällä kertaa se vitun spekteittisysteemi pitäisi toimia. Testasitko? En, koska mä laitoin sen niin kuin tunti ennen kuin piti aloittaa. Teillä piti hyvä. Mutta mä laitoin ne silleen, kun siinä... Joku screenshotissa oli, että millään sillä oli ollut edellisessä operaatiossa. Siellä ne ainakin toimi. Tuotannossa testataan. Joo, se on se mun. Mut joo, onks kysymyttävää? Ai, mitäs tota no ne... Onks nää nyt kaikki vihamielisiä tavallaan meitä kohtaan? Kapinalliset ei ole hetkellä vihamielisiä. Lojalistit kohtelee meitä niinku miehitysvoimana. Ne kohtelee meitä vihamielisinä, niin kuin niitä kapinallisiakin. Niin siis täällä nyt on se sisällissota ollut ja kumpikaan voitti? Lojalistit on runsaasti tappiolla. Niillä on vaan noita viimeisiä joukkojaan tyyliin noilla vuoristoalueilla justiin pyörii. Juu. Piilottelee siellä, joo. Ja oliko sä tota noin... Toi... Sanoit niin sitten kamoista, mutta mulla meni ohi. Niillä on jotain AK-ta ja tämmöistä. AK-ta ja UAC. Mitä me tunnistetaan toinen? Siitä, että ne ampuu teitä tai sitten ne ei ammu teitä. Ne kapinallisilla ei ole niin viralliset puvut. Ne käyttää osa siviilivaatteita sun muuta. Mutta etäältä ette välttämättä erota niitä ulkonäöstöjä aseista. Joo. Mitä meillä on kampetta? Mitä meillä on? Teillä on RK-t ja partioauto. Meillä on 3-4-3 kaikille. Pitäis olla joo. No. Eikä mulla mitään muuta kysyttävää. Mennään kuolemaan. Ah, oliks miinoja? Ei. Muutamaa partioajoneuvoa on väijytetty noilla vuoristoalueilla, kun toi teidänkin reitti menee tuosta keskeltä tota aluetta, niin siellä saattaa tulla ehkä vastaan niitä lojalisteja. Ah, joo. Niin, ja se tosiaan unohtui mainita, kun tuolla on noin merkattu noita oransseja merkkejä, niin ilmoittakaa sitten, kun te pääsette noihin etapeille, niin tota, tiedetään, että jos ei kuulukaan mitään, niin mihin asti olette viimeksi ainakin päässyt. Joo, ei siinä, mennään vaan. Mulla ei ainakaan siis... mitään muuta, jos ei muilla. Onko se muilla? Ei oo. Ei kai. Tarvitsee vaan käydä vessasensa. On kuskit aina paskana. Käydäänkö sitä väritystä niiden ajoneuvoilla? No siis lojalistit on maalannut niiden ajoneuvoihin spraymaalilla lisää kamoa, mutta tota, noi kapinalliset käyttää ihan niitä, mitä ne on pöllinyt sieltä entiseltä armeijalta, eli niillä on ajoneuvot ihan vihreitä. Mutta sitten tota,
uniformuista ei tiedäkö mitä. Kamot siis ylipäätään on siis vihreätä tai lumista digitaalikamo. Tähän siksi etskikin tänne asti. Joo, mutta mennään sitten. Vai mitä? Mulla on ennenkin jäänyt briefin välissä, on aina jännittävämpää. Joo, siis me puhuttiin tässä Aksun kanssa jo, et sä kuitenkaan kuuntele sitä. No. Hei. No, sulla nyt on vaan ollut semmoinen putki viime aikoina. Siis se, että mä oon myöhässä. Se, että mä en kuule ja oon kuuntelematta, niin se on siinä semmoinen verbaalinen ero. Ei. Joo, sit tuli mieleen kanssa, että pysäkkää tuossa IDAP-leirillä kanssa kyselemään, mitä niille kuuluu siellä. Ihan tarkistaa sua, että niillä kaikki ok. Niin ne IDAPit oli niitä hyviä kapinallisia. Ne on niitä punainen risti heboja. Eikö niin, niitä saatana. Joo, kyllä. Ne ammutaan. Jees, Laws of War. Joo. Yes. Johdatkaa sitten punaiseen tai siniseen, miten teillä menikään. Sitten. Saiks kaikki ladattu peliin asti? Rautti se ei ole vielä liikkunut. Mites mitäs sinne päätettiin, että punainen sininen, he? Joo, etski menee siniseen vielä ja saa tuu punaisen. Toi, ennen kuin lähdetään pihalle, niin ottakaa täältä laatikosta arsenaalista Ace Interactin kautta lämmintä naamalle. Älkää menkö muihin valikoihin siellä arsenaalissa, että te pasko univormuu tyhjäksi tai jotain. Mitä meinaat lämmintä naamalla? Facefairista jotain lämmintä naamalla. Kannattaa olla. Ei ole väliä mitä sieltä ottaa, mutta jotain vaan naamalla. Mä ajattelin vaan antaa teille vähän kustomisaatio tässä. Mulla ei täältä löy yhtään mitään. Ja tosiaan Akressa ei annettu taajuuksia erikseen, että olette kaikki oletukselta kanava ykkösellä, niin se on kaikilla automaattisesti sama. Okei, okay, yes. Ota säkin Rauttis tuolta arsenaalista, Ace-arsenaalista. Facewearia itsellesi naamalle. Joo, varmaan ihan hyvä idea. Älä koske niihin muihin kategorioihin, ettei uniformo poistu tai jotain vahingossa. Okei. Okay. Okei, okay, joo. Mä otan noin. Joo, sitten Rautti, sulla on se rekka tossa. 343, check. 343. 343. Moi mobiili. Olihan sulla 152, Rautti. Ei oo. Pelkkä 343. 152. Joo ei. Yes, mä laitan tonne autoon sulle vielä. Joo. No, sininen voi liikkua kun on valmis. Etelään lähetti. Päätiet. Pidetään autolla semmonen hyvä väli, että ei jysähetä samaa miina, vaikka niitä pitäisi ollakaan. Jes, tuossa vasemman puolella tässä lähemmäs autossa on 152. Toi, tulla olisi sitten eka homma ottaa tuosta noin kolme laatikkoa rekan kyytiin ja ajella tuonne etelään IDAP-leirille viemään ne sinne. Selvä. Voi näitä etelä, eli sautti. Joo. Joo. Toi, niitä ei jaksa kantaa noita laatikoita, niin pakita rekka siihen viereen. Ja selvä. Sitä kautta. 152. 152. No
Pistetään tuo päärööri. Doi. Ja no. Ja oikein se korva. Noin. No, punainen on teidän takana ajakava. Pidetään nopeutena 60. Okei, pitäis olla turvallista. Onkohan tarpeeksi mikä? Sauttee päi idapil. Self boo. Ja mulla ei ole edes perus GPS. No, eipä mitään. Sauttee idapil. Sitä sitä on tulos päässä. Okei, tossa on portti. Varmistetaan sitä vielä, että se OPS on päällä. Oh, hyvä. Selvä. Selvä, kuljetus IDAPille menossa. Alfa, komento. Niin, Alfa. Joo, mä olen Bravo. Tuolta on tota Lieskalin eteläpuolelta Rodikhoffin Savotalta on raportoitu laukauksia. Käyttäkö tsekkaa? Puitteeni Liestalin eteläpuolella. Puit. Mennään tutkimaan Liestalin eteläpuolta. Olettaisi, että se idapi, mikä leiri sit onkaan, niin näkyy ihan.
siviiliauto ees. Tele. Sitten tää hitaampaa. Mitäs mä en sit oikein oo? Niin joo. Mähän tuolta Näätästä lähi. Siviili ajo offroadi. No, ei oo mun pääsärk. Alfa komento. Alfa. Tuli toinen raportti. Farnenin kylästä. Tuon Liestalista noin 3 kilometriä etelään. Sieltä raportoitiin, että pohjoisesta tuli laukauksia. Puitte. Mua on kyllä harmittaa, mulla ei oo ees... Mä oon toisessa ytimessä tullu nyt niitä laukauksia, niin lähdetään siihen suuntaan uudestaan. Mitä se kun tuo puu, se näytti ihan niinku se olisi ollut joku solottu kiikareelta jotain. Pistetään stoppi tähän sivuun. Mä tsekkaan mappi. Mun mielestä mä menin tosta ohi. Eli tossa pitäis tulla vielä yksi kaupunki välis. Tartee pitäis silmällä, jos tässä tulis jotain tuo... Kyltti. No tossa on kyltti. Ja ei, se on vaan mainos. Lestal. Eli... Se on just tää mesto. Jep. Okei, eli tästä ei enää mitään kauhea. Jännittää. Lukiksin 2 kilsaa vissiin. Volyymi-minimi. Okei, mitäs tos lukee? Sissak, eli... Joo, IDAP-tyypi piräs täällä jossain ol.
Olisiko tuolla empän? Siellä oli mun mielestä joku helikopteri. Joo, siellä on IDAP-kopteri, eli tää on just se mesta. Bravo saapunut IDAPin leirille. Komento Alfa. Komento. Me ollaan nyt saavuttu tänne kyllä, ei ole vielä nähty mitään tällä alueella. Kuitin. Jos ei mitään hetken löydy, niin jatkaako vaan matkaa. Huhhuh. Täällä on kauhea myrsky. Halo, kuljetus saapunut. Halo, kuljetus saapunut. Tässä pikkasen. Kyllä täällä ketään muut nää. Komento Alfa. Hän on ilmaantunut. No niin. Kuljetus vai? Juu. Joo. Joo. Hei. Jos tota johonkin tonne, jos saat purettua tohon teltan viereen, niin me saadaan purettua ne siitä sitten. Selvä. Ei tarvi olla hirveän tarkka, me puretaan ne siitä laatikosta pois. Komento Alfa. Kiitoksia. Kiitti. Komento Alfa. Alfa komento. Alfa. Siellä löytynyt mitään vielä. Tuossa just se koitin ilmoitella sulle, että oltiin kontaktissa vihollisen kanssa ja eliminoitiin. Siellä oli ilmeisesti 2-3 henkeä, ketkä kävi kimppu. Minkälaista varustusta niitä löytyy? Jotain pyjaamapaitoja ja AK tai suvaassa. Hei, näppis. No niin. Ottakaa aseet talteen, jos saatte. Ei voi unloadat. Mihin sä sit oikein koittaa?
Okei. Mihin se oikee? Aa, okei. Tosaa se vikaa. Komento Alfa. Komento. Joo, näillä oli myöskin tämmönen punainen auto, millä ne on liikuskellut tämmönen ladaamainen vehi. Skoda 105 sanoo autoasiantuntija. Huitti, selvä. Naistieto on samalla. Pitää tietää, toi, siinä oli myöskin aseistusta siinä auton kyystä, takakontti täynnä AK:ta ja tämmöstä. Mitä tehdään sille? Tuhotaanko tuo ajoneuvo vai? Sitten voitais ottaa Bravo sinne hakemaan ne, jos jos Bravolla on aikaa. Joo, tää purkamisen kanssa on vähän ongelmia, mut mä tuun täältä pian. Jääkö Alfa tänne suojaamaan tilannetta vai lähdetäänkö me liikkeelle? Oikeastaan joo. Voitte jatkaa matkaa, jos siinä ei ketään lähistöllä näy, joka saattais käydä napsimaan niitä. Kuitti. Bravolle tiedoksi tää, kun tulee tänne kyllä, niin siinä on toinen tämmönen keltainen talo, niin siinä vasemmalla puolella on se punainen Skoda ja siinä on tyypit ja kamat. Ei, sä voit jättää ne sinne autoon, jos sä et saa niitä ulos. Se on ihan ok. No, joo, se heittää se tohon vaan. Joo, ei oo väli. Okei, okay, no mä puran ne siihen. Niin, missä oli se mesta? Okei, okay, ja sit vielä viimeinen. Taipaneelillä on laitettu pyörät tuonne. Elikkä Liettelistä etelään, siellä on tota noinen, mistä löytyy ajoneuvoja kamat. Puheen ei taitella saa. Kuitti, lähden nytte. Appu. Okei, hyvä. Ei oo mitään tiellä. Wait, Lietistä sautti. Okei, okay, joo, eli mun täytyy kääntyä tässä. Joo, mä tiedän, mä oon kuumaverinen, että kylmyys ei mua ihan het haittaa, mutta tuo tyyppi vittu menee ihan tavallisilla takilla ja pairoilla ja housuilla, jumalauta. Joo. Painoinko mä sit tota nappia, kun se lähti känittää vasella. Okay, this looks like the way. Let's
Näätöstä saatte punainen Skoda. Että hiukan pitää silmää. Okei, okay, juu, se merkkas, juu, kiitti. Joo, aksi se merkkas. Pistetään vähän vauhtia. Bravo, komento. Bravo. Tarttuko sulle muuten FOBilta GPS-matkaa? Ei, ei minkäänlaista. Uit, sulla piti olla GPS, mä voisin antaa sen. Joo, mä vähän aattelinkin. Autossa on. Kiitti. Se antoi oikein mikrodakri. Kiva. Hain parre. What? Oi jumalauta. Milleen mä nyt tälle onnasi, perkele. Bravo, ajo väärästä tiestä. Mä menen nytten takaspäin. Tääs vauhtii. Kommento kuitta. Oliks siin ees niinku näkymittää, tiedät? Vaikuttais, että täs rekassa aika paljon bensaa. Mä ajan meinaa talla pohjas. No täällä ei näyttä olevan tota hemmetimoista myrskyä. Se selittäis, millä nää siviilit täällä kärsii tätä. Okei, joo, mä menin ihan muualla. Mä menen näköjään edelleen väärässä. Vähän rauttia, mutta ei se mitään. Tuossa on lato. Noin, tuossa on se laillinen tie. Pistä taas haneen. Skoda, eli ei voi olla sama. Ja sitä paitsi en oo siellä pänkkäriä. Niin, sikäli täällä oli ihan hienon näköinen mappi, kun näit talvimappeja harvemmin näkee. Okei, nyt rupeaa olemaan puolessa välissä.
stoppaa tähän. Noin. Okei, okay, tuolla. Tuossa näkyy se punainen auto. Bravo, paikantanuskoodan. Huomenta puitta. Siellä tosiaan raportoitiin autossa ainakin olevan aseita, että ota ne sieltä talteen. Kyllä. Katsotaan, mä pistän sen sinne autoon, kun mä ennenkin onnan missat sen, et viskeleekin niitä maahan. No. Ja en ollut tarpeeksi liikaa. Ajetaan tätä vähän eteenpäin. Ettei mun tarvitse ajella, tai siis kävel noitteen niinku tonne perään asti. Okei, täällä on myrsky taas. Ei mun tarvitse kävellä. Kaksi AK:t vielä. Sitten on noita pisloja. Noita pisloja onneksi perässä on hiukan useampi tuohon reppuun. Mä en nyt saa itsekään mitään selvää.
Yes. Sit riisu taas. Wait a minute. Kummallista, kun siinä ei tuu... Ops. Sä meet reppuun. Painaako tää edes mitään? Ei paina. Oho. Kyllä mä tää pelis muuten on. 1-7. Tälle kanssa ettei se voi olla henkissä nää. Okei. Täytyy noukkii tuo erikseen. Pakita taas. Peili hämää ihan saatanasta. Ai, mä en saa... En saa omaani katoreppuun. Tähän tyyppi on hiukan paremmin varustautunut. Mä kyllä nyysin ton repu. Tää oma pyssy toho, et mä saan tolt. Yes. Noi, bravo, tyhjänny skoodan kaikesta ja 4 ruumista tyhjätty kans.
fight the hole. Okei, tuokin lipassa tyhjiä. No, antaa olla. Bravo, hoitanut Skodan tyhjäämisen ja 4 ruumista kans tyhjätty. Kuitti, bravo. Sä voit lähteä nyt suuntaamaan takana Bobille. Bob näydällä. Kuitti, bravo lähtee. Mä arvasin, ettei tää 152 välttis kuule ton asti. Okei. Okay. Yes. Mistä tässä hanee? Hyvol mestas. Tuo aikasse. Noi, muistiinpano on tyhitty. Volyymi on erilleen minimis. Okei, joo, eestä ei päässy kovempaa. Meitä kohde ampunut. Nyt tuli laukauksia taas. Jatka kohta. En viit IR noitten kanssa kinastelee tohon.
oikeesti harmi, etten on näkkees sitä ampumista. Onks tää kuluttan? On tää kuluttan bensaa. Mä ajattelen, et onks tässä lopulta. Tässä mä pystyn siviili osaa käppäillä tien vieressä, eikä keskellä tietä tai keskellä kaistaa. Okei, mä menin yhden liian aikaisin. Bravo saapunut FOB Näätä. Onneksi en nyt kaatan tätä perkele linsapulloa.
Sitten sä voisit tyhjentää noi ton autos tohon laatikkoon, jos ehdit. Selvä. Tässä rekan vieressä. Joo. Sori, mä oon näkymät. Joo. Joo, mä ajattelin. Sitten tarvitsee enää näitä pyssyjä. Alppaa, komento. FOS Kotkan partio raportoi ampumista Lenzburgin kaupungissa. Raskas tulitaistelu. Lähtekää suorin reittiin sinne auttamaan. Lenzburg. Siellä on se FOS Kotka. Kummallista, että mä en oikein tuota kuullut. Onpa lelut. Bravo, on valmis. Komento kuittaa. Bravo. Varaudu liikkeen lähtöön, mutta pysy toista kertaa popilla. Kuitti.
kaksi valkoista, kolme stunnia. Joo. Komento. Enkin tuosta, että mä kuulen. Odota. Alfa, Kotkan partio raportoi, että kapinallisia lojalisteja sekaisin kaupungissa. Kuitti, taisteleeko ne keskenään? Kyllä. Toistaiseksi Kotkan henkilöstö ei ole ottanut tultavia. Kuitti. Jaha. Bravo, käy vessas. Bravo. Bravo, valmis.
tää Etski vissi on tuolla striimaas. Kuka se muu maht on? Kato tos. Twitch Etski. Tää nyt pakkas toistos. En tiedä mit vittää. Sähläs. Kun se ei suostunut. Tulee alkaa soittaa. Bravo on valmis. Kuitti Bravo. Etenet tonne Lentsburgin kylään FOS Kotkalle noutamaan neuvottelijat sieltä pois. Kuitti. Onks odotettavissa jotain vastarintaa? Kuitti Alfa. Bravo on todennäköisesti odotettavissa. Vastarintaa matkan varrellakin, jos jotain on viitteitä tästä tilanteesta. Bob Oravan partio, joka sieltä oli tulossa auttamaan, otti kontaktia kanssa tiesulusta. Bravo kuittaa, lähtee liikkeelle. Mikäs näistä kontrolleista nyt on? Pyörii aika perseestä. Okay.
muulla mitään tietoa. Valitettavasti sieltä tuon rakennustornin takaa. Bravo, Alfa. Bravo. Kuinka lähellä sä oot? Lausenis. Eli on tässä vielä. Puitti, ilmoita kun tuu tähän kaupungin lähistölle, me heitetään smokea tähän hotellille. Bravo, kuittaa. Näinkö mä nyt oikein? Mä luulen, että tuo oli vaan renderöintivika. Joku tuo yksi valkoinen puska näyt siltä, että siinä olisi ollut joku AK-tyyppi. Mä luulen, että oli ihan vaan renderöinti. Bravo, väijytettiin aika raskaasti, mut mä olen kyllä tulossa. Uitti. Ilmoita jossain kaipaa tapua. Mä stoppaan tähän johonkin, kohtaa paikkaa ittien. Uitti. Kuljetus väijytettiin tossa äsken. Väärä radio. Nice packing. Pandakeissa se yhpuoles. Niitten se minimi aukeamisaika, se on pitkä. Siis oikein pitkä. Tulkaa sisään hotelliin vaan, jos teihin saa. Bravo, jatkaa matka. Uitte.
Oliko teillä mitään engineerin tapast mukana? Bravo, komento. Bravo. Sulla on engineeri oikeudet. Okei, kiva. Jos huollotyypit ei pasnu hommiin, niin jää rekas pitäisi tulkittimäs. Juu. Okei, Bravo nytten Bensburgin laidalla. Täällä on sit pahoi tyypei Southeastis, ainakin puolen skuori. Okei, Bravo on FOS-merkil. Autopoika. Ota se tänne. Tähän kadulle. Okei. Okay. Etski, pidä tonne Westin komento suuntaan. Mä otan tuon Eastin sun. Komento. Oh no, moilani. Kuljetus on saapunut, nyt kaivittais ne diplomaatit alas. Mitä sanoo? Puhitti, mä pistän viestiä sinne yläkerros majoittuneelle. Yes, sun jatkaa tätä kuljetusta. Valmistautukaa liikuttamaan niitä diplomaatteja, niin todennäköisesti täytyy viiä nippusiteissä kyllä, mutta ei kuulua. Täällä on rekas on nippusite, jos tarvitsee. Joo, aletaan liikuttamaan noita diplomaatteja punana. Hui. Vaikot... Länsi. West. Tulee tuolta punaiset rakennukset. Tää suvi vai mikä tää on? Joo. On juu. Niin juu, vois pistää varmaan volyymin tappi. Vittu skalaamme, helvet. Mitä? Miten sitä tänne pistetään? Ace Interactissa osoita sitä taas tosta takakautta, niin... Tässä on loadattu. Load captive ja susi SA. Alfa. Komento alfa. Okei, eli painetaan kontrolli ja Windows merkki. Diplomaatit on nyt kyydissä. Lähdetäänkö niitä liikuttamaan? Suojataanko me? Ja sit kato taas. Bravo, kuljettaja takas FOB Näädälle. Te suojaatte. Ja load captive. Eli lähdetään samaan. Noi. Jos se teidän mielestä on paras, todennäköisesti on. Diplomaatit on kyvissä. Selvä, Bravo lähtee. Eppä lähen mihinkään! Sori. Noni, sininen ottaa itsensä autoon ja lähtee johtamaan konvoita kohti Näätää. Punainen tulee taka-autona. Pystyykö toteuttamaan? Katsotaan liikkuvasta. Ja ajone voi nousee, jos pystyy. Sininen ilmoittaa, kun on valmis. Sininen valmis. Lähetään sinne Näädälle. Bravo voi lähteä sen etuauton taakse. Bravo kuittaa. Konvoi maksiminopeus kaupungin ulkopuolella jälleen 60.
Raavulle tiedoksi, kaupungin ulkopuolella maksimi nopeus 60. Kuitti. Joo, mulla on tuo 343 kans. Komento Alfa. Komento. Konvoi liikkuu, ollaan lähdössä pois kaupungista. Kohti Näätä. Loppu. Komento kuittaa. No siis oikeesti harmittaa, kun näin alhainen FPS. Pistettäis hiukan haneen, etten mä hukkaa tota. Okei, 60 nopeus. Toistaiseks tää pois päältä. Ottakaa autosta panokseen, jos nyt on hyvä tilaisuus tankata. Milläs mulla? Joo, ei mulla oo yhtään. Kaikko FOBil. Lagaa tai jotta. Vihollistiellä. Jep. Näin jalkautuu sitten ja taistelu. Jatkaak Bravo vaan. Ei jatka, pysäy. Kuitti. Sinisevä. Sininen on ok. Onko Bravo ok? Bravo ok. Voiko? Bravo vilkasta, onko siinä tota noinen, onko vipit ottanut osuma? Vilkasen. Jatketaanko me matkaa vai? Tekataan vippien tilanne ja jatketaan matkaa sit. Ainakin yksi vippi on ottanut osumaa, taitaa olla ihan dead, en oo ihan vissi. Sama juttu, toiseen. Kyllä sinne on lääkintämies tuossa. Okei, kaks on ottanut, kaik muut on ok. Ne on, molemmat on purettu. Onks nää missä kunnossa, yksi kuoli? Vai? En ihan vissiks tiedä, en kattonut. Tää on menettänyt paljon vertaa ainakin. Onks tota ajoneuvos vielä joku? Siellä on kaikki kondiksessa oleva. Sillä on heikko pulssi, menettänyt vaan paljon verran. Komento Alfa. Komento. Meidät väijytettiin tänne matkalla ja ollaan ilmeisesti muutama vippi ottanut osumaan, selvitetään tilannetta. Kuitti. Asuks lähteeksi? Niin oliko meidät 343 kanssa? No, on. Eikä sä kuule meitä, kun me puhutaan siinäkin. Kyllä. Joo, puhutaan siinä, tässä kun mennään konvoin. Selvä. Lehtiin näkyy liikettä tuolla aukia. Eikö se nyt CPR? Joo, näin mä tiedän. Meistikö se mitään? Joo, tuon piipun takana tuolla rinteessä näkyy liikettä.
Älä pistä seuraavaa CPR menee, mä katon pulssi. On. No niin, hyvä. Yes. Mistä tääs? Kaikki loput vipit tuli kunnossa. No niin. Juu. Tuokin on nyt ok. Sille tulee verta vielä. Jätäänkö herra? Tää niin, tällä... vippi saatu pelastettu. Elikkä ollaan kohta liikuntaa valmiina taas. Joo. Otetaan ajoneuvoin nouse. Sininen johtaa jälleen. Punainen takimaisen. Miekka voi lähteä siitä sitten, kun on valmis. Valmis. Tuu sinne vaan sinisen taakse. Selvä, bravo, valmis. Tää oli ikkele vaan. Tuosta vasemmalla, eikö? Pääskö sä liikkeelle? Niin, Mek, mä erel vai? Mä ajan sinne east, niin siellä on ykkösautoja menossa. Okei, okay, joku, en mä nähnyt sitä lankka. Mä scan. Paljon vihollista edessä. Kuitti. Jalkautuminen ja taistelu taas. Se on ihan oikee tie sulku, siellä on fihtikin. Ryhmällinen. 10 vihollista, 1 ajoneuvo. Kaipaako sininen lääkitä miestä? Raskaan tulituksen alla. Kaikki otti osuma. Me savutettiin vähän tätä peltoa. Otetaan veestistä tuuta myös. Asia selvä. Au, bravo, otti osumaan, ei voi liikkua kovempaa.
Täällä on joku PKM tai vastaava. Niin just. Mä otan tässä yhteyttä komentoon. Joo. Komento, Alfa. Komento. Ollaan jälleen kovan tulituksen alasena. Tässä oli pieni väijytys, taistellaan hetken aikaa. Kuitti. Mä vilkasen noit. Jos nähdään, että saatais tukijoukkoja tähän suuntaan, niin auttais kivasti. Mä tässä koitan koko ajan järjestellä. Kuitti. Vesti näyttäis aika puhtaalta jo. Joo. Mikä on sinisen tilanne? Sininen OK. Kuitti, onko vihollista vielä? Vieras tarvii vielä vähän lääkintää, mutta muuta nukkaa. Selvä homma. Se kun on kunnossa, niin jatketaan taas liikkeelle. Joo, voit nostaa ajoneuvoon, niin lähdetään kohta. Okei. Okay. Voit ajaa jo sinne sinistä päin. Okei. Okay. Joo. Mä ajan, niin hypätään autoon ja lähdetään. Alfa, komento. Alfa. Me lähtee täältä Näädältä se yksi tota CV-930 nyt liikkeelle sinne, voi kun saa sen loppureitin. Kuitti. Bravo, bravo. Ja konvoi liikkuu. Kuitti. Näädältä lähti CV-90 tukemaan meitä tähän suuntaan, ne putsaa sen loppumatka. Että sitten kun se löydetään, niin tietää, että pitäisi vaan puhasta. Kuittia taas. Alappa kiittää ja kuittaa. Mikä? Jaa, mun on haava-aue. Bravon tarvitsee pysäätä hetkeksi, kun haava on auennu. Mä voin tulla paikkaassa. Kuitti. Johtoauto pysähty kanssa. Mata, mulla on näköjään auennut taas. Joo. Ai kato, mitäs kaikkea kivaa? Patsataan vaan. Mä aloitan pandakeen. Herra Jeesus, mitäs sun on osunut? Eikä oo sanonut mitään. Se oli silloin, kun mun väijytettiin ekan kerran. Mä olisit sanonut jotain. kyllä mä ilmoitin, mut... Mä kuullu oikein mitään. Mä pistän suhun saliin, niin ne tippuu ja tota... Näytäis muuta ihan... Mulla on pieni lääkintähomma menossa. Ilmoitetaan, kun ollaan valmiin. Niin, no joo, sulle jo 152 ja... Aksu ei varmaan kertonut. Tuskin sen ihan hirveesti, joo. Noniin, punaisella on pieni lääkitään homma menossa. Lääkitään tossa pojat kuntoon ja lähetään kohta liikkeen. Joo, mä heitän. Kahtokaa teki, ettei teillä vuoden mitkään tai ei oo auennu uusia. Noin. Yes. Jos tarttee, niin täällä on medic bag ja lisää pandakei. Siinä mä tykkään. Mä vielä. No etköhän se pärjää tolla. Mä heitän sun se toisen paljon. Siellä on oma tulee vastaan. Mä otan tuolta tuota... Siviili pohjoisessa. Lääkintää tuolta autosta, niin päästään jatkaa matkaa. Joo. Mä sitten tuen sen vaunu nyt vastaan tosiaan. Kahtokaa, ettei jää se alle, ne ei ikinä kahto minä aijaa. Joo. Jaa, se on tuo. Voi painaa katolla niinku ei ois mitte. Jep.
Noin. Tässä alkaako teillä olla valmista? Hyvä. Juu. Noin, nyt on saama. Joo, mennään vaan. Okei. Okay. Konvoi liikkuu. Tuosta tuli toi CV vastaan, niin painetaan 80 loppumatka. Kuitti. Noin. Pistetään hiukan vauhtia, mä sanon tuon eräs olevankin. Seisoo tuolla sisällä. Killailla. Miettii elämäänsä. Yksi on pää paljana pihalla ja kaksi on sitten etupenkillä. Jei! Mikäs päin niihin liikenteen jakajiin ajetaan? Ei mitenkään. Joo, kyllä mä sen tiedän, että siitä ympyrästä piti mennä oikealla, mutta en mä tässä kohtaa välitä. Se on saatana sitten, kun niitä skoria tulee sitten siellä vastaan. Koko vitun missun mä taas kirosin niitä vitun tekoälyjä. Piti vähän improvisoida riskoittaa. Joo, hei. Tosi hyvin meni. Toi loppuviesti Routes is the Pokerest, koska
Mitä? Rauttis ajaa suoraan, suoraan tiesulusta läpi, se ottaa perseeseen diskatulta ja sitten se menee tajuttomaksi. Ja se onnistuu vielä heräämään ja ajamaan siitä pois. Joo. Mikä ihmekä, että ihan paskana oli. Joo. Ja kun mä ens ajattelen, että onks ne vittu meikäläis, ja sit roppeil joku saatana mässäri laulaa, niin joo, ei. Mä sain siitä aika hyvä klippi. Hyvä. Hienoa. Satuin just kattoo karttaa ja huomasin, että sä oot just ajaa siihen tiesulkuun. Ja mä olin yllättynyt, niin saatana iso tiesulku. No ei, ne oli siis virittänyt siihen, ja sit kun se yksi tulitaistelu siellä vuoristossa venähti, niin ne oli lähettänyt sit sieltä henkiin jääneet, karkuun lähteneet siihen vahvistamaan. Niin just. Toi, joo. Debriefin poikasta. Mun mielestä meni tosi hyvin teillä. Mä tykkäsin siitä, että te jakauduitte kahteen ryhmään siellä ekassa väijytyksessä. Tai ei sitä sedaniporukkaa oikein voi sanoa väijytykseksi. Oli ne aika väijyjä, kun ne tuli meidän selkään. No siis ne seurasi teitä joku kilometrin, että pysähdyitte sitten vasta. Aivan. Siellä oli siis te missasitte sen paikan, missä ne ammuskelut kuului. Se oli pieleen mennyt asekauppa siis. Ja sit kun te meinasitte kääntyä sinne, missä se oli tapahtunut, niin sit ne oli just ajamassa teidän ohitte sillä hetkellä, niin ne lähti seuraan se itse sillä lailla, että vittu nuo tietää, mennään hoitelemaan ennen kuin ne kertoo. Se on hyvä kolmella ihmisellä käydä 8 vasta. Se oli 4. Oli niitä 4. Se yksi oli pistoolisankari, se vaan nosti pistoolin pystyyn ja lähti juoksemaan sinne metiikkaan. Sitten kun kaikki muut oli kuolleet, niin se tuli sillä pistoolilla ampua. No se oli oikeasti, kun se parti vaan niin haukan silmä spottasi ne siellä, että tuossa on vähän useampi tuossa autossa kyydissä, niin ne oli jo piikillä siinä vaiheessa, kun ne tuli siitä autosta ulos, niin se oli aika selvä siinä vaiheessa. Sitten vaan tuli kauhean viimon buffka ja rupesi tähtäin tärisemään ihan älyttömästi. Niin, mitäs mieltä olitte tuosta eka kerta, kun on ollut tuommoinen sääilmiö kokeilussa? Oli ihan hauska. Kyllä se nyt ihan se, kiva oli. Se toi semmoista ihan kivaa immersioa siihen kuitenkin, että se ei ollut vaan semmoista rätkimistä. Välillä oikeasti semmoinen kunnon puistatus tulee, että semmoinen niin kuin, se toi vähän muuttujaa tuohon. Ja mä sen takia vahvasti kannustin alussa, että kaikki ottaa sitä kasvosuojaa, koska jos ei ole mitään laseja tai muuta naamalla, niin siitä tulee tuulenpuuskissa vielä semmoinen niin kuin mustat ruudut reunoille, että sä et niin kuin jää edes oikein mitään silloin. No et olisi sanonut mitään, se olisi ollut vielä parempi. Siitä olisi tullut vaan valittamista sitten lopuksi, että mikä helvetti tämä nyt on. Ei, mun mielestä se olisi ollut vaan vielä parempi, että siinä se olisi pitänyt vähän musta niin kuin kapeammaksi sitä katsetta. Ehkä olisi pitänyt antaa olottamatta sitten. Niin jännä, että ei tullut, kun mullahan ei ollut laseja. Mutta oliko sulla kuitenkin joku naamalla joku? No, on semmoinen Ville 5V. Joo, se ei osaa ottaa huomioon, että mitä siinä naamalla on. Niin, se on. Mutta se on vaan jotain. Se vähän liian usein teki sitä. Niin joo, mun piti twiikkaa sitä vähän pidemmäksi. Mulla oli testi aikana vaan sen kauhean taistelussa tulee se 10-15 sekunnin välein, ja se, kun se kestää joku 5 sekuntia aina se efekti. Niin. Joo. Sitten on. Mut joo, oli siis sulla ihan hyvä kuitenkin. Kun tärisee koko ajan tähtäin. Joo, mutta overall hyvä oli. Joo, oli. Noita löytyy multa useampia vielä. Mulla sitä ei tullut kauhean useasti, ainakaan huomannut silleen niin kuin häiritsevästi. Toisaalta mä en yrittänyt ampua. Ja mä en yrittänyt ampua koko ajan. Niin, se niin teki. Ehkä sä et huomannut sitä sitten. Veitsi ampui kyllä koko ajan ja se oli ihan, vaikka oli siis naamari, niin se oli mielestäni hyvä, että se vähän heillä. Joo, se oli just silloin, sai jonkun pään piikille siihen, niin sitten kauhean tärinä, ja ammut 7 ohi ja sitten yksi päähän. Se selittikin muuten joo sitten, että miksi välillä te tuijotitte vaan jotain tyyppiä, ettekä ampunut sitä. No just se yritetään saa piikille, niin vittu käsi vaan vatkaa siinä, minkä kerkeen. Ei jumalista. No. Mutta sitten, vaikka ryhmän se akti tässä mieltä. Joo, taistelijat toimi tosi hienosti ja siinä homma kulki ja ei mulla paljon kummempaa sanottavaa. Mun mielestä tiimi toimi hienosti ja näytti ainakin siltä, että jengillä oli hauskaakin. Oli siinä. Ja oli niin paljon väkeä tosiaan, että nyt sai vähän itsekin keskityttyä enemmän siihen, että oikeasti piti vaan sitä yleistilannetta yllä päässä, että mitä missäkin tapahtuu. Ja ei ollut pakko olla niin siinä piikillä itse koko ajan pitämässä väkeä.
Se oli ihan kivaa. Kava kuoli näin paljon väkeä kuitenkin. Ei vaan tai olla muuta kommentoitavaa. Joo. No. Mites sitten Bravo Rautis? Tää oli eka kerta, kun on tommonen vähän niinku... Tai no, jos se helikopteri viime kerralla lasketaan, mutta ei. Kuitenkin eka tommonen niinku logistiikkarooli, mitä meillä on ollut näistä Zeus, missä olisi, mitäs fiiliksiä jäi? Ei se, että ihme hyvin mä pärjäsin kyllä ilmankin GPS, jos siihenkin asti, kun sä kysyit, että oliko mulla. Joo, siis mä rupesin vasta siinä kohtaa miettimään, että eikö sulla oikeasti ollutkaan sitä, kun sä kumminkin niin hyvin sait navigoitua sinne IDAP-paikalle. Se oli toisaalta, että se oli aika suora ja melko selkeät niin kuin maamerkki. Ja sitten kun mapis jo näkyy, että kaupungin nimet ja sitten kun mä tiesin, että näkyy, kun mennään kaupunkiin, näkyy se kaupungin nimikyltti, niin silloin sitten aika hyvin ties jo. Mutta sitten juu, kun mä sieltä IDAPista lähdin menneen sinne Skodalle, niin mä menin ihan väärään. Tiedät, kun ei sitten niinku osannut arvata, että mihin pitäisi mennä. No sitten kun mä seurasin sitä GPS:ää, niin mä löysin, että joo, mä menin ihan päivittu. Joo, se oli tosiaan multa unohtunut laittaa sen loadouttiin se kepsi, että sen piti olla joka tapauksessa. Joo, no ei tuo... En mä nyt sanois, että se tylsää on tuommoista puoltatoista tusinaa AK-ta sieltä ottaa yksi kerralla reppu ja heittää autoa. Niin, joo. Se voi olla, että sulla se ehkä tylsää on, mutta tuliko kumminkin semmoinen vaikutelma, että sä teit jotain hyödyllistä? Kyllä. En kadu lainkaan. Tää just. Et otin tän. User disconnected from your channel. Joo. Sitten. Mennäänkö me järjestyksessä lopukki? Saa kaikki puhua jotain, mitä haluaa. Muurusu vaikka sitten. No se oli ihan hyvin kanssa omasta mielestäni meni. Ei se... Tappelut oli sopiva mittaisia omasta mielestä. Hyvä. Joo, ei niitä vihuja ainakaan liikaa tullut. Joo, mulla oli vähän tappelua siellä kaupungissa saada niitä eteneen sinne teidän luo asti. Oli siinä hotellissa, sieltä takaa tuli yhtäkkiä varmaan joku 8 pihua semmoisessa ryppässä. Ja mä aloin kuuntelemaan, että mikähän tuolla on käynyt, niin siinä on 8 pihua edessä. No mitä siinä kävi? Mä tappoin ne kaikki. Sarja. Mä näin sen niin kuin lopputuloksen. Ammuin single fireja. Yhdessä niin kuin, ryppäässä sinne, että jaha, siihen. Juu. Mä vaan tappailin niitä kaikkia. En mä ampunut sarjaa. CS-kuru veti siellä. Oh. Mut joo, oli kyllä, vaikka nyt ensimmäistä kertaa kun oli näillä peleillä, niin oli oikeasti ihan hauska. Oli semmoinen vähän jotain vaihtelua. Ei nyt itse tullut Armaa ihan niin kauheasti pelautua. Tuntuu, että yrittänyt etsiä jotain missuja justiinsa workshopista ja tämmöistä, niin ne on aina kauhean jotenkin tylsiä tai kauhean teennäisiä, liian ehkä suoraviivoisia. Mm. Niin ihan hauska tämmöistä niin kuin, oikeasti, että jonkun itse tekemään ja tämmöistä niin kuin, vähän monipuolisempaakin hommaa semmoista, että saa oikeasti sitä taisteluakin, mutta ei ole semmoista koko ajan kauheita rähinää, mutta sitten taas semmoinen tylsä, että juokse koko mapin läviite vaan ja tuhoa kaikki. Joo. Juu, näistä seusmissuissa on vähän se, saa muutettu lennon sitä missua, eikä mene koko missu paska, jos pelaajat menee yhdestä triggeristä ohitte jossain. Jep. Vähän niin kuin te menitte siitä ekasta ammuskelupaikasta. Sitten vähän piti improvisoida. Joo, ja mä sain tiedon, että tullaan enää 1% jäljellä latausta. Hei, sehän on melkein valmis. Ei se ole kuin 2 tuntia ollut 1%, mutta ei anneta se häiritä. Se on edelleen 1%. Sound muted. Sano suusiksi. Mitkä sun meiningit siellä? Hyvät. Tässä just kuunnellaan debriefiä. Eli? Eli kerrotaan, mitä tykkäsi ja sille palautet. Vai te veditte sen mistun jo? Joo, se on veretty 5 minuuttia sit. Okei, no mikä siinä oli se teema? No se oli niinku sisällissota jälkeen, että
me oltiin YK-tyypejä, me oltiin siellä partioimassa, ja mä olin tuo resurssi ja toisaalta henkilöstökuski tarvittaessa. Okei, no kauan paljon teitä oli? Kyllä se oli likemmäs tusina taisi olla. Eli paljon tusina? About tusina, eli 12. Joo. No. Eipä siitä muuta, niin meikä tulee sitten maanantaina. Selvä pyy. Joo. Kyllä ihan semmoinen niin kuin pitempikin pelisessio. Joo. Niin onhan tässä tapana ollut pelata vähän jotain muuta sitten jälkikäteen, että niin, jos on ollut väkeä. Mutta joo, mä luulen, että se on vakiintunut tämmöiseen pituuteen sen takia, että näitä ei aloiteta hirveän aikaisin, ja sitten täällä on muutamia, jotka tykkää mennä nukkuun joskus tuossa 10 aikaan. Niin. Joo, siis mä ymmärrän sen ihan täysin, mutta semmoinen niin kuin tulevaisuutta ajatellen, että niin kuin, jos on aikeissa ja haluaa tehdä joku pitempikin pelisessari, niin on ainakin itse ihan valmis silloin niin lähtemään. Me ollaan tuon a.kzun kanssa tehty 2 kertaa, eikö se molemmilla kerralla ollut me 2? Joo. Joo, niin tehty semmoiset, että meillä oli, me tehtiin yhdessä missionit, erilliset missionit, mitkä me peluutettiin sitten niinku peräkanaa, että siinä oli niinku ekaksi tunti tai puolitoista tuntia, ja sitten heti perään joku vartin tauko, ja sitten toiset tunti tai puolitoista, mitkä niinku jatkui sitten sitä samaa settiä. Joo. Et yhdessä, sano vaan. Joo, niin mietin, että kun on tosiaan tuo Polarin porukka ja näin, niin olisiko mielenkiintoista, niin jos saisi vielä kasattu vaikka semmoinen niin kuin 30 henkeä, niin joku semmoinen niin kuin tiimi vastaan tiimimeininki? Se voi olla vähän haastavaa. Tässä porukassa ei ole PvP-halusi oikein ollut. Ja mä luulen, että tuolla Polareissakin on sen verran tiuhaan kyselty, että onhan se PvE. Että sielläkään ei välttämättä saa porukkaa semmoiseen. Joo, mä en ainakaan tykkää PvP:stä pätkääkään. Mut mä oon ainakin sen takia just alkanut sekoittaa näitä porukoita tahallaan sillä, että mä kutsun täältä gorilloista porukkaa sinne ja sit toisinpäin just, että saadaan vähän sekoitettua ja molempien porukoiden pelaajamäärät kasvaa. Joo. Mut se on ehkä, mikä itsekin kehtonut siinä Antista siis ja Liberationissa on just se ehkä semmoinen jatkuvuus, että kun ne pelit on, vaikka tehdään yhtä missioon, niin käydään valtaamassa joku alue, niin sillä aikaa saattaa tullakin yhtäkkiä hyökkäys jonkin toiseen paikkaan, sitten joutuu irrottaa. Että se ei vähän niin kuin, se ei lopu kesken, että vähän tässäkin oli jotenkin, joo tuo oli hyvin rakennettu oli tuo missio, mutta sitten se vähän oli tuo loppu, että siitä olisi ehkä ollut semmoinen niin kuin halu vielä jatkaa jotakin. Mm. Tuo vaan, kun sä et saa siitä niinku tarpeeksi itse tuosta niin, yhdestä missusta. Niin, siinä tulee se, että ei saa tarpeeksi siitä yhdestä missusta, mutta sitten ei ehkä semmoista intoa aloittaa uutta, ihan erillistä missua. Että sitten semmoinen, niin kun, vähän ehkä jos ton olisi tietyllä tavalla nopeuttanut tuon missun, ja sitten siitä olisi jatkettu vielä johonkin muuhun, vaikka se reitti loppuun, niin se olisi ollut mun mielestä aika fine. Mm. Joo. Toi kampanjoiksi näitä on joskus muodostunut sillä lailla, että jostain missusta on tykätty ja sitten Zeus onkin tehnyt siihen jatkoa vielä. Tietty se nyt ei heti perään tule sitten lennosta. Joo, mutta semmoinen just se, tosta noin niin olisi just ehkä minkä itsellä on peleissä hyvin paljon. Mä tykkään pelata tosi paljon yksin pelejäkin, on se tarina varsinkin, mitä se saa kerrottu. Tossakin oli niin oikeasti ajateltu, että on mulle niin tarinallisesti tuo koko missu tosi hyväksi. Että sitten tosta niin kuin pystyisi jatkamaan niin paljon pidemmällekin sitten erillisessä vaikka missussa. Mutta se on semmoinen, niin mistä itse tykkään justiinsa. Niin kuin sen takia halusin tulla katsoakin vähän, että minkälaisia nämä teidän missut on, että miten te olette saaneet näitä vietyä. Joo, ihan hyvää palautetta tulee. Samaan malliin vaan. Meitsi postuu nyt, kiitos teille. Kiitos itsellesi. Oliko vieraalla jotain mielipiteitä? Tuli tuollainen pidempi tangentti tuohon väliin ekaksi. Sinisellä oli paska. Sinisellä oli paska ryhmä ja partiojohtaja. Oliko? Oli. Sitten olisin mieluummin ottanut mikrodakli kuin GPS. Niin. Oliko sullakin GPS? Mä luulin, että mä myin vaan aktiolle. No, mutta joo, meillä oli molemmilla kyllä. Joo, en mä muista mietinkö mä sitä edes, kumman mä annan. Mä nyt vaan heitin jonkun. Tarpeeksi.
Ja mä olisin kanssa ehkä tykännyt siitä enemmän kuin tuosta GPS. Onko rautissa saanut puhuttua ympäri ihmisiä? Mikrodakerin ylivoimaisuudesta. Onhan se nyt aina ollut. No siis se noita, mutta siis noita tuommoisia saa pyytää aluksi, jos huomaa, että on GPS eikä mikrodakeri, niin saa pyytää, että saisiko toisen tilalle tuossa missä on alus. Joo, mäkin vaan ajattelin, että kun mulla ei ollut minkäänlaista GPS, niin mä ajattelin, että sä oot vaan meinannut, ettei tarvitse. Toi kannattaa varmistaa, jos epäilyttää. Jos sieltä tulee kieltämään, niin sitten tulee kieltämään, mutta ehkä se ei olekaan tarkoituksella. Niin, joo. Kunhan nyt ei mitään tyhmiä kysellä, niin kuin lämpökiikareita tai jotain. Joo. No, en mä kyllä oikeastaan koskaan niitä pyytänytkään. Et vielä. En niin. Nyt tuli ideoita. No. No, en mä eikä tiedä, ennen kuin noin lämpökiikareihin niitä niin kuin, no meidän missuissa on niin kuin tarvin, siis näissä Zeuksissa. No. Hei, siitä tuli yksi mieleen, missu-idea. Mielellään näkisin yömissua, niin kuin Night Visioneilla. Yömissuja. Se on semmoinen, mitä itse tykkäsin, just semmoinen kiva immersio siihen, että on oikeasti niin kuin pimeä, että sä et näe kunnolla. Kyllä niitä tulee aina välillä. Joku on tehnyt varmaan, olisiko Jukulla yli puolet yömissuja jopa? Se tykkää kyllä siitä yöstä. Se tykkää tehdä niitä taktikuuliyösettejä. Mulla on tuolla YouTubessa noita Zeus-missu-rekordauksia, niissä on joissain yömissuja, niin niistä näkee. Mut joo, et kyllä niitä tulee ehdottomasti tässä. Joo. Mutta joo, ei siinä, meikäläinen poistuu. Kiitos tästä. Jos. Nähdään taas. Näköisin. Moro. Mitäs joo. Vieras oli sopassa? Tienlampu kun tulee, niin sitten ainakin yömissu voi osettää. Joo, joo. Joo, se oli vissiin seuraava ACE, eli 3.14.0. Joo, siellä oli tulossa. Joo, sekään ei ole valmis vielä se koodaus, mutta vaikuttaisi niin kuin aika helvetin hyvältä tässä kohtaa jo. Tulee varmaan armapäivitys ennen sitä vielä. Voi olla. Mutta siis armapäivityksessähän se oli tulossa se tuki, ja sitten sen jälkeen tulee vasta ACE-päivitys, missä ne lisää ne, niin kuin. Joo, sitä tuossa viimeksi jo sanottiin, että kun en tiedä, oliko se Acein tyyppi vai joku, niin ne oli käynyt siellä pyytäessä, että pistäkää tuki tällaiselle, niin no se tuli aika äkkiä ja ei ne mitään vastaa pistänyt, sitten vaan venataan tuota Acea. User disconnected from your channel. Mutta, kiitoksia peleistä. Jos tulee palautet vielä lisää, niin tuolla toi Zeus-palautteet kanava. Joo. Sinne saa sitten laittaa. Yes. Heipä hei. Moi. User disconnected from your channel.